Tervetuloa Kasvetaan yhdessä -hankkeen syksyn ensimmäiseen webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena tämmöinen katse operatiivisten haasteiden yläpuolelle. Eli vähän semmoista ennakointia ja ehkä vähän suunnitelmallisuuttakin sitten sen esiteltävän työkalun tiimoilta. Meillä on mukana täällä Työterveyslaitoksesta Miira Heinio ja Antti Soikkanen. Ja sitten mun nimi on Mervi Halonen ja olen tässä vähän niin kuin webinaariemäntänä sitten juontamassa tilaisuutta. Mutta mä kerron lyhyesti ensin tuosta meidän hankkeesta, ihan näin lyhyesti. Hanke toteutetaan yhteistyössä Laurea ammattikorkeakoulun ja Työterveyslaitoksen kanssa. Me on jo tehty tällaisia yritysvalmennuksia tässä viime vuoden ja tämän vuoden aikana, ja niistä on sitten hyviä käytäntöjä kaivettu, joita me sitten esitellään näissä webinaareissa. Ja 3 webinaaria on vielä tulossa. Lokakuussa palvelumuotoilun menetelmiä, marraskuussa tällaista asiakastarpeeseen ja sen muutoksiin reagoinnista, ja joulukuussa vielä yhteisöllisyydestä ja yhteistyöstä. Webinaarit on tietenkin ilmaisia. Pääset ilmoittautumaan niihin tuolta kasvetaanyhdessä.fi-sivustolta, jos et ole sitä vielä tehnyt. Niin tervetuloa näihin loppuihinkin webinaareihin. Ja otetaan tällainen herättelevä kysely. Eli arvioi sitä sun oman työpaikkasi ennakoinnin tilaa. Et miten te toimitte tällä hetkellä? Onko niin, että toimitte ikään kuin, että mikään ei tule muuttumaan, vai onko se jotenkin keskittynyt se tulevaisuuden ennakointi siellä teillä tietyille henkilöille, vai pääseekö siihen kaikki osallistumaan, kuinka aktiivista se teillä on? Niin siellä on tämmöiset 5 vaihtoehtoa. Valitse niistä joku ja sitten paina, että lähetä. Mutta näyttää sille, että 1/2 vastaajista kertoo tässä osallistujista, että pohditaan yhdessä yrityksen toimintatapoja ja tulevaisuutta. Eli vähän tällaisia niin kuin keskitien kulkijoita vielä. Nyt toivottavasti saatte vinkkejä, että miten voisi siirtyä sinne seuraavalle portaalle sitten tästä webinaarista työkalujen mukaan. Ja huomaan, että 3 on kuitenkin myöskin vastasi, että johto miettii keskuudessaan sitä yrityksen tulevaisuutta, mikä niin kuin, että painottaa sinne sellaiseen vähän varovaisempaan ennakointityöskentelyyn. Joo, nämä hienot kuvat on meidän edellisestä yrittäjähankkeesta Onnistutaan yhdessä. Ja siinäkin hankkeessa jo pohdittiin tätä, niin kuin, että millä erilaisilla tavoilla tähän niin kuin tulevaisuuteen ja muutossuuntiin voi suhtautua. No, teillä oli 6% nyt tänään osallistuvista jotenkin vastasi, että mikään ei muutu. Että toimintaa ohjaa ajatus siitä, että joko meidän liiketoiminta, että meidän toimiala on niin perinteinen, tai että se oma tekeminen on niin perinteinen, että muutokset ei koske meitä. Ja nyt tässä, vaikka on ollut esimerkiksi tällaisia isoja mullistuksia, koronakriisiä ja Ukrainan sotaa ja tämän tyyppisiä, ja esimerkiksi joitakin koskee suurestikin, esimerkiksi tämä niin kuin soten siirtyminen hyvinvointialueelle, niin sitten on sellaisia, joita sen tyyppiset muutokset ei ole koskenut. Mutta sitten kun vähän lähtee katsomaan, että miten se vaikuttaa omaan asiakaskuntaan, niin ajattelen, että ei ole kauhean turvallista ajatella, että mikään ei muutu. Että se, niin kuin se muutos, vaikka ei suoraan kohdistu omaan tekemiseen, ja että vaikka itse aktiivisesti hae muutoksia, niin kannattaa kuitenkin olla jotenkin hereillä sen suhteen, että mitä niin kuin toimintaympäristössä yleisesti tapahtuu. Et sitten taas, että jos ajattelee niin, että asiat vaan tapahtuu ja niille ei mahda mitään, niin siitä mä oon kyllä niin kuin eri mieltä, että kyllä niille mahtaa, jos niistä on tietoinen ja itse tekee niitä valintoja siihen, että miten siihen toimintaympäristöön jotenkin suhtautuu ja miten sitä omaa toimintaansa kuitenkin jollain tavalla kehittää. No sitten aika tavallinen vastaus nyt teille, se oli 3 vastaajista. Tänä aamuna se oli 3 vastaajista, jotka kokee, että tulevaisuutta kyllä mietitään, mutta se on niin kuin johdon hommaa.
Ja johto voi olla sitten, että se voi olla niin kuin omistaja, yrittäjäomistaja, toimitusjohtaja, johtoryhmä, jossa sitä tulevaisuutta mietitään. Saattaa olla hyvinkin visionäärisiä näkemyksiä siitä, että, niin kuin, että mitä kaikkea voisi olla ja mihin kaikkeen ollaan menossa. Mutta henkilöstö ei välttämättä tiedä. Ja sitten siellä on ainakin siis sellainen riski, että jos johto vaan miettii keskenään. No siis itse aloitin tällaisen niin kuin varsinaisen ammattiuran aikanaan Nesteellä kauan sitten 90-luvulla, niin silloin oltiin juuri siirrytty pois siitä, että johto lensi leville ja mietti strategian ja pisti sen kassakaappiin, ettei kukaan vaan voi sitä kopioida. Niin jos se strategia on siellä kassakaapissa, niin silloinhan se ei vaikuta siihen ihmisten toimintaan sitten siellä niin kuin yrityksessä sisällä. Mutta vähän sellaista ajatusta vielä niin kuin paikkapaikoin tulee vastaan. Ja tässä on nyt sitten se riski, että henkilöstö ei ole kovin innokkaana sitten niin kuin toteuttamassa sitä muutosta. No sitten eniten vastauksia sai tällainen vaihtoehto, jossa yhdessä pohditaan suuntaa. Se voi olla sellaista, että kaikki osallistuu strategiaprosessiin tai että tietyin väliajoin mietitään yhdessä, että mihinkähän suuntaan mennään ja sitten laaditaan vuosibudjetit ja mennään sillä. Se on jo ihan hyvä. Ja se, että jokainen pääsee vaikuttamaan siihen, että niin kuin miten se oma työn sisällöt, työn tekemisen tavat muokkautuu, niin sehän vahvistaa sellaista niin kuin autonomia ja hallinnan tunnetta, että se on tosi suositeltavaa. Voi olla myös, että se on niin kuin joissakin tapauksissa riittävää. Mutta nyt kun näitä tällaisia niin kuin äkillisiä suuria muutoksia on tullut paljon, niin jos se sattuu sitten koskemaan sitä niin kuin omaa toimintaa, niin sitten tällainen vaikka kerran vuodessa tapahtuva niin kuin pieni miettiminen, niin se ei riitä, mutta tämä saattaa olla riittävää. Sitten jos tällaisesta niin kuin ennakoinnista tehdään sitten jo tällainen niin kuin firman elämäntapa, sellainen, että keskustelu siitä, että missä ollaan ja mihin ollaan menossa, on jotenkin sellaista jatkuvan keskustelun teema, sitä jotenkin pidetään yllä, niin kuin, että kaikessa siinä, mitä tehdään ja kaikki valinnat tehdään sen mukaan, että ohjaako tämä meitä nyt sitten sellaiseen haluttuun suuntaan. Ja kaikki on mukana tekemässä havaintoja siitä toimintaympäristöstä ja meillä on lisäksi vielä paikka, missä me niin kuin vedetään niistä johtopäätöksiä, niin sitten tämä alkaa olla jo aika tällaista niin kuin pro-ennakointimeininkiä. Kiinnostavia esimerkkejä on tullut vastaan. Esimerkiksi tämä Business Finlandin edeltäjä Tekes, niin siellä oli tällainen systemaattinen heikkojen signaalien havainnointijärjestelmä, joita he veti yhteen. Se oli heidän toiminnalle olennaista. Ymmärtääkseni se ei ihan sellaisena ainakaan ole jatkunut se toiminta. Sen ei tarvitse olla raskasta. Että sehän on vaan se, että onko se meillä mielessä, onko se meillä jotenkin siinä ajattelussa ja DNAssa. Mutta tällaiset yritykset on jo sellaisia, että näitä ei ihan helposti tavallaan niin kuin nurkan takaa yllätetä. Että meillä niin kuin jos toiminta on tällaista, niin silloin me ollaan mietitty vaihtoehtoja, me ollaan mietitty, että mitä jos. Mutta me ollaan sitten myöskin sitten kaikenlaisten sattumusten tulleni niin pari askelta muita edellä. Tätä vaihtoehtoa sitten ei valinnut kukaan tästä seurueesta. Tämä varmaan onkin vähän harvinaisempaa. Tässä herra, joka esitteli T-kuppia, niin kertoi olevansa IT-alalta. Mä muistelin silloin, kun mieheni meni IT-alalle, niin silloin hän oli jotenkin innoissaan siitä, että he ovat siellä bleeding edgeissä. Ehkä se on, niin kuin, että ehkä me voidaan tunnistaa niitä, jotka sitten aggressiivisesti tai tosi rohkeasti hakee sellaisia ihan uusia juttuja ja haluaa olla siellä. Niissä se kääntöpuoli on silloin, kun sä oot siellä bleeding edgeissä, on se, että se ei, niistä aika pieni osa sitten osoittautuu taloudellisesti kovin kannattaviksi. Että en ehkä nyt niin kuin pidä automaattisena hyvänä, että kaikki olisi täällä. Mutta tällaista, niin kuin, tällaista toimintaa kuitenkin
tällaistakin toimintaa siis löytyy ja jotkut siinä menestyy. Ja sitten mä ajattelen, että mihin meidän kannattaa kiinnittää huomiota, mistä meidän kannattaa olla tietoisia silloin, kun ollaan yli sen vaiheen, että ajatellaan, että mikään ei muutu, että mihinkään muutoksiin ei varauduta. Niin, että jos me ollaan siellä vaiheessa, jossa johto miettii tulevaisuutta ja tai että ollaan siellä, että yhdessä pohditaan suuntaa, niin silloin ollaan tietoisia esimerkiksi näistä globaaleista megatrendeistä. Työterveyslaitoksella pari vuotta sitten, Anttikin oli mukana tätä työstä tekemässä, niin mietittiin, että mitkä on sellaisia skenaarioita, jotka vaikuttaa suomalaiseen työelämään 2030-luvulla. Ja näistä globaaleista megatrendeistä sitten niin kuin silloin ennen koronaa tunnistettiin, että suomalaiseen työelämään vaikuttaa ainakin ilmastonmuutos monellakin eri tavalla, mutta esimerkiksi niin, että esimerkiksi meidän pitää varautua siihen, että me osataan tehdä töitä kuumassa kesällä, mihin suomalaiset työpaikat sille pääsääntöisesti ei ole varautunut. Tai sitten esimerkiksi meillä on väestörakenteen muutos, jossa yksi asia, mikä näkyy, on väestön ikääntyminen. Tämä oli nyt kaikki sitten ennen Ukrainan sotaa, joka on pikkusen kiihdyttänyt tätä väestörakenteen muutosta, mutta ehkä tätä ikääntymistä hieman hidastanut, mutta sitten taas tällaista niin kuin tätä työväestön monikulttuurisuutta niin lisännyt merkittävästi. Kommentoi Antti vaan, selvästi näytät siltä, että sulla on jotain mielessä. No, sillä tavalla mun mielestä mielenkiintoista, että me oltiin ennen koronaa ja ennen tätä sotaa Euroopassa ja ei hirveän kauan ennen. Ja yksikään näistä, mä olin tässä ajattelu- ja toimintatapojen muutosryhmässä, niin yksikään ryhmä ei pysty ennustanut näitä. Mutta sen sijaan sellaisia ajattelu- ja toimintatapojen muutoksia me löydettiin mun mielestä, jotka on tapahtumassa koko aika. Et sillä tavalla tämä on niin kun jännä ja niin kun tärkeää tehdä, että koko aika tämä työ muuttuu. Kerro lisää niistä ajattelu- ja toimintatapojen muutoksessa. Yksi esimerkki tästä digitalisaatiosta on sellainen, oli se, että ihmiset rupeaa, niin kun se heidän ajattelussa vaikuttaa enemmän verkon kautta kuin siitä niin kun lähiympäristöstä. Ja se on mun mielestä niin kun melkein se on niin kun kiihtyvä prosessi. On yksi. Ja toinen on, mikä on tällainen, tuli sellainen ylitse pursuhavuuden asia, että töissä tulee niin paljon valintoja, niin paljon asioita, joka kanssa on kiihtyvä prosessi. Ja meillä erityisesti toi meidän tutkimusprofessori Ari Väänne mun mielestä on niin erittäin, erittäin hyvä näkee näitä. Mutta muissa ryhmissä oli moni sellaisia, mutta nämä olivat niin mun mielestä esimerkkejä niistä. Mutta toi ylitse pursuhavuus on mun mielestä kiinnostavaa, koska sitten taas sille tuli vastavoimaton koronan aikaan. Kun sitten taas niin kuin tosi monta ainakin vapaa-ajan aktiviteettia sitten niin kuin suljettiin kirjaimellisesti niin kuin pois, että se ehkä sitten toisaalta vähän niin kuin rauhoitti. Joo. Voi ja varmaan molemmat jatkuu. Niin, joo, ja sitten niin, ja niissähän on kuitenkin niin, että ne kehityskulut voi tavallaan kulkea niin kuin moneen suuntaan. Joo, ja sitten tuolla oli tuo teknologinen muutos, jossa varsinkin korostettiin just, että mitä robotiikka voi tuoda meidän elämään, mutta tänne liittyy myös esimerkiksi alustatalous ja työn ja uudelleen jakaminen sitten niin kuin alustojen kautta, joka sekin on nyt sitten niin kuin saanut aika niin kuin dramaattisiakin piirteitä sekä yrityskauppoina että sitten niin kuin tämä, että miten ihmisiä kohdellaan, onko se sitten yrittäjiä vai onko se sitten työntekijöitä. Ja sitten tänne liittyy koko tämä niin kuin tekoälyn hyödyntäminen esimerkiksi, että valtavia muutossuuntia, joista kannattaa olla tietoinen ja oikeasti niin kuin pohtia, että vaikuttaako se siihen omaan toimintaan, vaikka se oma toiminta olisi sellaista rajattua ja perinteistä, niin silti tältä saattaa tulla niitä sellaisia niin kuin seurannaisvaikutuksia näistä muutossuunnista.
Mutta nämä on tällaisia, niin kuin, että globaaleja megatrendejä, että ajatellaan, että niin kuin, on hyvin todennäköistä, että nämä asiat tapahtuvat. Mulla oli tuossa aikaisemmin, kun mä näytin tätä settiä, niin mulla oli tuossa tuon ilmastonmuutoksen kuvan kohdalla sellainen tulvakuva, mutta nyt mulla on jotenkin tänä kesänä tuli tarve vaihtaa siihen tähän tällainen kuivuuskuva, jotka molemmat nyt sitten siihen viittaa. Mutta että ei ole enää niin, että, niin kuin, että ajateltaisiin, että, niin kuin, että eihän tällaista tapahdu, että kyllä nämä nyt on tulossa. Mutta sitten se, niin kuin, että ne, jotka sitten on tällaisia aktiivisia ennakoijia tai ennakoinnin edelläkävijöitä, niin ainakin he miettii myös sitten tällaisia niin kuin, että trendejä, siis sellaisia niin kuin, että yksittäisiä jotenkin niin kuin, tai että muutamien asioiden jotenkin yhteen liittymiä, jotka saattaa tarkoittaa jotain tai sitten ei, mutta mä ajattelen, tämä on nyt siis Laurean trendikirjastosta, joka on aivan siis kiehtova aarea, että suosittelen, no nyt se lähde näkyy tuolla tosi himmenä, täytyy laittaa vaikka perässä sitten sähköpostissa toi Laurean trendikirjasto. Kirjaston linkki, niin sitten mä ajattelen, että tällaiset edelläkävijäyritykset, niin ne ehkä niin kuin poimii jonkun tällaisen ilmiön ja lähtee siitä katsomaan, että mitä tämä voisi tarkoittaa bisneksenä meille. Et sitten, että ruvetaanko me tekemään virtuaalilaseja vanhuksille tai auttamaan ihmisiä perhe-elämän brändäyksessä, mutta sittenhän sen tarvii olla jotain sellaista, johon myös jotenkin itse uskoo tai jotenkin pitää relevanttina tai kiinnostavana. Mutta mä ajattelen, että tällaiset niin kun, ennakointiin intohimoisesti suhtautuvat, niin sittenhän me tarvitaan just se niin kun koko porukka jotenkin innostuneena seuraamaan, että mitä tällä kentällä nyt tapahtuu. Näin. Nyt Merja. Joo. Meillä olisi pieni haaste nyt osallistujille. Kun nyt saitte tuollaisen pienen niin kuin välähdyksen megatrendeistä ja sitten trendeistä, niin pohdipa hetken aikaa, että mitä saattaa tapahtua 2 vuoden kuluttua, 2 vuoden kuluessa, joka vaikuttaa teidän yrityksen toimintaan ja mikä kannattaisi niin kuin huomioida siinä toiminnassa. Kirjoita muutamalla sanalla tuohon nyt julkaisemaani tällaiseen kyselyyn. Eli 1-2 sanaa riittää. Me on tuohon laitettu esimerkiksi ne ilmiselvät asiat. Uusi pandemia saattaa tulla, sähkön hintakriisi saattaa pitkittyä, itsestäänselvyyksiä, mutta mietipä hetki, mitä siellä voisi olla jotain muutakin. Hyvä. Nyt sinne meille kertyykin hienosti vastauksia ja kuva menee aika pieneksi. Siellä on muun muassa, mä voin lukea täältä vähän lisää teille siellä, että ihmiset vähän niin kuin omaa arvomaailmansa laittaa uusiksi ja saattaa olla, että tulee paljon alanvaihtoja sen seurauksena. Joo, tuotantoa saatetaan palauttaa Suomeen. Digitalisaatio laajenee. Mielenkiintoista. Suomalainen avaruustutkimus. Hyvä. Visionääristä. Globalisaatio saattaa ottaa takapakkia ja sitten siellä sitä työvoimapulaa. Hienoa. Kiitos tosi paljon vastauksista. Mennäänpäs eteenpäin sitten. Joo. Mut nyt sitten niin kuin yhtenä työkaluna, joka me nyt tässä kasataan yhdessä hankkeessa, ollaan niin kuin havaittu tosi toimivaksi. Vanha hyvä 3 horisonttia, mutta niin kuin tuntunut tarpeelliselta ja mielekkäältä sen käyttänyt aika monen meidän yrityksen kanssa, jossa siis miksi sitä käytetään, niin se jotenkin kutsuu katsomaan ihan tämän niin kuin välittömän näköalan niin kuin, näköalasta kauemmaksi, tämän, niin kuin, että ihan tämän niin kuin operatiivisen ja tämän, niin kuin päivittäisen suoriutumisen yläpuolelle. Ja menetelmänä kuitenkin sellainen, että niin kun katsotaan, että mitä voidaan kokeilla pienesti, että tämmöksi houkuttelee miettimään, että miten me tiedetään, että ollaan menossa oikeaan suuntaan ilman, että meidän täytyy tehdä valtavia investointeja.
Ja tämä on taas tällainen osallistava menetelmä. Että sellaisia me ollaan hankkeessa nyt suositeltu ja ylipäätään toiminnassa me suositellaan, että sellaisia työkaluja, jotka kutsuu ihmisiä keskustelemaan yhdessä. Että silloin kun me ollaan ne asiat yhdessä oivallettu, niin sitten me ollaan niihin myöskin yhdessä sitouduttu. Nämä horisontit, ja tuolla on kaksi viitettä, jotka on valitettavasti englanniksi, mutta ne on ihan loistavia. Alkuperäiselle sylttytehtaalle aika lailla viittaus tuonne Steve Colleen ja McKinseyin, ja tämä niin kuin globaali tulevaisuusfoorumi niin käyttää sitä sitten esimerkiksi innovaatiotyökaluna, niin tuolla on Paul Hopcraftilta ihana video aiheesta, mutta tavallaan se perusidea on se, että horisontti ykkönen on se, jota oikeastaan kuitenkin tapahtuu joka tapauksessa, tehtiin me mitä tahansa. Se on sitä, että me kehitetään perustekemistä. Jos me kuullaan asiakkaalta, että joku on jollain tavalla pielessä, niin me korjataan se. Tai kun ihmiset, meillä on hyviä ammattilaisia töissä, niin ihmiset havaitsee, että omassa työssä on joku tällainen juttu, mikä on vähän hassusti, niin me korjataan se. Ja sitä tapahtuu tavallaan ilman johtamistakin, jos ihmiset on vaan niin kuin perustyytyväisiä siihen työhönsä. Mutta sitten noi pidemmälle katsovat horisontit, se, että, niin kuin, että miten me just voidaan ennakoida ja varautua, miten me voidaan kehittää osaamista. Ja sitten varsinkin, että mitä sitten, jos tavallaan kaikki meidän tuotantotekijät häviäisi, niin olisiko meillä vielä jotain, mitä me voitaisiin tehdä. Tuo kolmas horisontti on sellainen, että katsotaan rohkeasti vähän kauemmaksi uusille markkinoille, uusiin teknologioihin, uusiin ajattelutapoihin. Mietitään, että miten me voidaan jopa sitä meidän niin kuin ihan kuitenkin perustehtävää, mutta tehdään jotenkin ihan uudella tavalla. Ja toisaalta sitten me ollaan sitä, niin kuin monet yritykset on sitä joutunut nyt tekemään tässä koronan ja Venäjän markkinoiden ja nyt sitten energian hinnan ja tavaroiden saatavuuden takia itse asiassa. Mutta ihan sottainen kalvo. Mutta kuitenkin niin, että voidaan ajatella, että jos me vaan kehitetään sitä meidän perustekemistä, jos lähdetään tuolta ykkösviivaa seuraamaan, niin on täysin mahdollista, että ennen pitkää sen tavallaan myyntiarvo tippuu. Ja sitten jos me tunnistetaan niitä isoja suunnanmuutoksia ja lähdetään rakentamaan jotain kohti, niin siinä menee aikaa ennen kuin me ollaan sitten saatu se uusi rakennettua. Ja yksi sellainen niin kuin kriittinen kysymys on, että miten me siinä väliajalla, kun me ollaan vasta rakentamassa sitä uutta kohti, niin miten me turvataan niin kuin riittävä liikevaihto, ettei tarvitse esimerkiksi lomautuksiin turvautua. Mitkä on sellaisia, millä me saadaan, jotka on siis sen suuntaisia, kuin mihin me sitten valitaan seuraavaksi mennä, mutta millä me saadaan turvattua se, niin kuin se väliaika. Tällaisia pohdintoja me itse asiassa aika monen nyt myöskin tämän Kasvetaan yhdessä -hankkeen yrityksen kanssa käytiin, että tässä on, me tarvitaan nyt tällaisia tulevaisuuden taskuja, sellaisia, että me saadaan jo nopeasti toteutettua jotain uutta. Mutta mennään näihin sitten käyttöesimerkkeihin tarkemmin, mitä me ollaan tässä Antin kanssa kokeiltu. No joo, tämä on tämä työstöpohja. Tämäkin me voitaisiin varmaan laittaa teille sähköpostilla, niin on teille sitten käytettävissä. Mutta kaksi sellaista esimerkkiä, ja ensimmäinen on tällainen niin kuin muutostilanne, ja jos katsoo omasta historiasta, niin on ollut niin kuin uusia yksiköitä tai järjestetty kokonaan uudelleen toimintatapa. Mä oon itse ollut Nokialla ja sitten olin Nesteellä, kun olin lähdössä liikkeelle tämä uusiutuvat polttoaineet, ja sitten on ollut pienessä startupissa. Ehkä se keskeinen kysymys siinä on sitten, että jos me muutetaan paljon tai lähdetään liikkeelle, niin on aluksi niin monta asiaa, joita pitäisi tehdä. Että voisi ajatella, että esimerkiksi tällaisessa niin kuin liikkeelle lähdössä niin on asiakkaat, miten me markkinoidaan palvelut, tuotteet, sitten miten me saadaan uusia ihmisiä, jolloin silloin niin kuin voisi sanoa, että kaikki se fokus menee siihen, että miten me järjestellään asioita. Ja tietysti se on sitä niin kuin operatiivista, että mikä on tärkeää, kiireen sitä paikoilleen ja miettiä se järjestys. Että sitä
ja toinen siinä, että miten me saadaan se, että me jatkuvasti niin kuin parannetaan asioita. Ja sitä voi englanniksi sanoa sitä niin kuin exploit, että tehostetaan toimintaa. Ja sitten toinen, mikä on tärkeää, että miten me saataisiin aikaa ja mietittyä sille, että me voitaisiin samalla kuitenkin miettiä sitä, että mitä meidän pitäisi oppia, miten me tehdä toisin ja uusia avauksia. Ja se, että kolmantena, ehkä tämä on nyt sitten se tärkeä, jos katsoo päivän teemaa, että jos meillä, ja mun kokemus, että helposti se kaikki aika menee siihen, että me ollaan niiden pallojen perässä ja laitetaan niitä paikoille, ja tärkeä olisi sitten se katsoa sitä niin kuin tulevaisuuteen laajemmin, ja siinä tämä niin kuin, vähän niin kuin sellainen tutkiva ote, joka on toinen, että se, jota voisi puhua niin kuin strategiseksi kehittämiseksi, että mikä se visio ja mitkä on ne mahdollisuudet ja ennakoita ja mihin me ollaan matkalla, että se on jotenkin se hotspotti. Ja voisi sanoa, että se, mikä, mistä mä tykkään tässä mallissa, niin on nimenomaan se, että me määritellään yhdessä suuntaa, me voidaan katsoa resursseja ja sitten, että mitä sillä yrityksellä pitäisi olla sitten niitä kyvykkyyksiä, että mitkä on niitä niin kuin tärkeimpiä, että niin kuin kehittää sitä. Ja tavallaan se on sitten myöskin niiden osaamisten kehittäminen. Että tässä mallissa, että voi myöskin niin kuin tehdä niin kuin Padletilla tai Flingalla niin, että yhteen, että se johtaminen on, että me luodaan yhteinen ajatus ja yhteinen käsitys, että me hahmotetaan tätä maailmaa näin. Ja tämä on mun mielestä niin kuin yksinkertainen, ja sitten tätä voi aina tarkentaa niihin kohtiin, jotka on niin kuin tärkeimpiä. Ja niin kuin voisi sanoa, että mahdollistaa yhteisen osallistumisen ja yhteisen keskustelun. Ja mitä tärkeintä niin on se, että sitä kautta mun kuva on, että ihmiset on hyvin valmiita myöskin siihen toimintaan. Että sitä kautta, kun hahmotetaan yhdessä, nämä on. Ja tämä on niin kuin keskustelun pohja, ja sitten voidaan niin kuin tarkentaa sitä. Mutta voisi sanoa, että tämä on se niin kuin tällaisessa muutostilanteessa, joka on hyvin mun mielestä yhtenäinen, jos ajattelee sekä näistä niin kuin isoja muutoksia ja sitten liikkeelle lähtöä ja kasvua. Ja toinen, nyt jos saisi seuraavan, niin voisi katsoa, että sitten kun meillä on yhteinen kuva, niin voi niin kuin samaa mallia soveltaa sitten osallistuviin ihmisiin. Että no, jos meidän niin kuin kartta tulevaisuudesta on tämä, niin mitä se tarkoittaa sitten mun omissa tekemisissä ja osaamisissa, että mihin mun kannattaisi niin kuin fokusoitua ja priorisoida tehtäviä nyt seuraavat 2 kuukautta, tai ajatellaan tietysti joustavia, ja mitä olisi hyvä niin kuin opetella ja katsoa vähän, että mitä voisi mahdollisesti tehdä toisin. Ja sitten tärkeää on sekä miettiä tästä, että myös niin kuin sitä omaa tulevaisuutta, että mihin mä olen matkalla ja minkälaisia osaamisia haluan niin kuin pidemmällä polulla niin kuin kehittää. Et sillä tavalla tämä tuo niin kuin aika kiva tai hyvin kivan jäsennyksen, joka toimii sekä niin kuin siitä konsultaation että sieltä organisaation sisältä. Ja vielä jos katsoisi toisen mallin, jossa me käytettiin tässä hankkeessa, mun mielestä kivasti oli, että on Laura ja Juha Leskisen kanssa, ja meillä on, voi kertoa, koska oli täällä omassa webinaarissa kertomassa tuolta Keravan musiikkiopistosta. Ja heillä sitten se kysymys oli, että kun tuli korona, niin asiakkaat, eli lapset, ei päässyt buskariin, jolloin tietysti tulee niin kuin nopea muutos siihen, että mitä on asiakaskunta. Ja siinä ehkä se kysymys sitten on tietysti toinen, että voi ajatella, että tämä muutos on sitten myös sitä perustekemisen muutosta, mutta että toinen lähtee tuolta kolmannesta horisontista sitten katsomaan tähän toiseen horisonttiin, että mitä asioita me voitaisiin kokeilla niin kuin pienesti ja miten me tehdään niin kuin uusia avauksia. Ja tässä tilanteessa oli sitten käytettiin yhdessä, niin Juha oli erityisesti tällaista lean startup-metodia, että voi liittää toiseen, että miten tehdä kokeiluja. Ja hirveän kivasti se, että keskustelu sitten, että kun opettajat on asiakkaiden kanssa tekemässä, niin voisiko kysyä, että meillä on rikkaasti markkina, että vanhemmilta, että no mikä tässä muskarissa on tärkeää ja miten saada. Ja sitten toisaalta markkinoitiin somessa ja paikallisesti.
niin kuin eri tavoin. Et mahdollisesti, ja voisi sanoa, että niin kuin kaksi, että miten toisaalta kehittää niitä toimintatapoja, jotka voisi olla niin kuin tässä tapauksessa virtuaalisia, ja toisaalta niin kuin pitempään juoksun sitä, että miten me kehitetään toimintaa, jotta me palveltaisiin meidän asiakkaita paremmin. Ja se, mikä on laittanut tuossa vihreällä viivalla nyt sitten toiseen suuntaan, niin se, että jos tuot horisontti kolmosesta lähtee, niin on nämä uudet avaukset, kokeilut, tulevaisuuden mahdollisuudet. Ja se, mikä siinä on, niin se on ajattelultaan ja keskustelultaan toisenlaista. Että jos tämä niin kuin suunnanmäärittely ja tämä on niin kuin tällaista tehostamiskeskustelua, niin tämä on tällaista niin kuin luovaa keskustelua, että haetaan niitä ainutkertaisia mahdollisuuksia. Tuossa tulee aika jännä tutkimus myös siitä, että isoistakin organisaatioita, että hyödyntäisi molempia, niin se on aika pieni osuus. Et tavallaan niin kuin pystyy hyödyntämään se, että miten, ja silloin tietysti se saada niin kuin toisen tyyppinen keskustelu. Mutta tässä sanoisin, että se hotspotti on tuossa horisontti kakkosessa. Mutta nämä niin kuin kaksi esimerkkiä, että samaa mallia, perusmallia niin kuin eri tavoin, ja just se yksinkertainen ja mahdollistaa keskustelua ja toimintaa. Ei, toi oli kauhean kiinnostavaa. Kerro lisää vielä tuosta, minkä sä olit bongannut tämän, että tehostaminen ja sitten tällainen niin kuin uudet avaukset. No se on sellainen kirja, kun toi, onko Mitronen ja Räikkönen kirjoitti voittajan strategiasta, ja mun mielestä ihan hyvä niin kuin ajatus, ja mun mielestä se on tässä mallissa niin kuin sisäänrakennettuna, mutta että he toi ja tätä niin kuin ajattelu sovellittiin, ja niin kuin sanottu, niin sitten mun mielestä hirveän hyvin sopi toi Juha teki tätä niin kuin Lean Startup, joka auttoi siihen niin kuin kokeilujen yhteiseen määrittelyyn. Kiinnostavaa. No mä otin sitten taas kolmanneksi esimerkiksi niin kuin tuoteinnovaatiot, joita tehtiin sitten kahden tähän hankkeeseen osallistuneen yrityksen kanssa, jossa nimenomaan sitten mietittiin sitä, että oikein listattiin ne meidän nykyiset niin kuin tuotteet ja mikä niissä on sitten minkälaista palautetta niihin on tullut ja miten niitä nykyisiä tuotteita kehitetään. Mikä sekin oli jo itse asiassa, niin kuin, sekin voi olla itse asiassa aika niin kuin, että monimutkaista ja tosi systemaattista ja aikaa vievää ja tärkeää. Ja sitten selvästi nähtiin, että se nykyisten tuotteiden kehittäminen, niin nimenomaan se ei riitä, että koska siellä on sellaisia epävarmuustekijöitä, jotka sitten voi aiheuttaa sen, että yhtäkkiä myynti laskee. Ja nimenomaan niin, että molemmilla oli sellainen tilanne, että myynti voi laskea niin kuin hyvin äkillisesti, koska oltiin niin kuin yhdestä asiakkaasta isosti riippuvaisia. Niin sitten oli tarvetta juurikin tuolta niin kuin kolmannesta horisontista hakea sitä, että mitä tällä peruskonseptilla tai läheltä tätä peruskonseptia näillä osaamisilla, näillä kompetensseilla, niin kuin, että mitä toisenlaista voitaisiin tehdä, mistä voisi löytyä niitä uudenlaisia asiakasryhmiä tai miten me saataisiin uudenlaista lojaliteettia vaikka sitten nykyisiltäkin niin kuin asiakkailta, tai sitten ihan siis kokonaan jotenkin laajentaa ja muuttaa sitä tekemistä. Ja siihen löydettiin aika niin kuin isoja ja niin kuin rohkeita ja nokkelia ideoita. Ja näin usein sitten käy, että kun yrityksissähän on kuitenkin, niin kuin koko ajanhan yrityksissä haetaan kuitenkin sitä, että mikä se on se asiakkaan tarve ja mikä se on se markkinan tarve, niin aika nokkelastikin löydetään sitten niitä niin kuin isoja ja rohkeitakin niin kuin uusia suuntia, mutta ne vaatii usein investointeja ainakin niin kuin aikana. Niin silloin sitten, että tunnistetaan sellaista, että toi voisi olla kiinnostavaa, tuohon meillä olisi osaamista tai ainakin perusosaamista, mutta että miten me sinne, niin kuin, että miten me voidaan sinne päästä, niin sitten se itse asiassa se työläsvaihe sitten näissä tuoteinnovaatioissa oli sitten tämä horisontti kakkosen miettiminen. Eli se, että
että sikäli kun sitten niin kuin, että valitaan, että lähdetään kokeilemaan tämän tyyppistä uudenlaista bisnestä tai tämän tyyppistä uudenlaista tuotetta, niin kuin mistä me löydetään se aika koronan kiristämässä niin kuin taloudessa, mistä me löydetään se aika ja osaaminen sille niin kuin lopulliselle tuotekehitykselle. Tuotekehityksellekin sitten tuntuu vielä löytyvän aika, mutta että miten me varmistetaan, että meillä on riittävästi osaajia. Miten me rakennetaan se, että meillä on sitä puskuria, että sitten kun niitä tilauksia tulee, niin me pystytään niitä sitä uutta tuotetta sitten kanssa toimittamaan. Oli iso pohde yhden hankkeen yrityksen kanssa. Ja ylipäätään se, että se on uudenlainen markkinointiponnistus silloin, kun ollaan eletty aikaisemmin siinä maailmassa, että keskitytään isosti niin kuin yhteen tai kahteen isoon asiakkaaseen. Niin sitten esimerkiksi se, että siirrytään kuluttajamarkkinaan, niin sehän on ihan kokonaan uudenlainen markkinointi- ja myyntiponnistus, niin miten sitä voi kokeilla pienesti niin, että siitä rupeaa tulemaan sitä niin kuin jonkun verran kannattavaa, ettei toi, niin kuin toi perustuotanto kärsi. Tällaisen pohdinnan kanssa sitten oltiin, että tavallaan se fokus tässäkin tapauksessa oli tuossa horisontti kakkosessa, että miten löydetään niitä niin kuin nopeita siedettävän riskin kokeiluja. Pervi sieltä ilmestyi. Joo, esiin. Hyvä. Avaisin kiitos. Tässä vaiheessa muutenkin niin kuin keskustelulle. Joo, laitoinkin, kutsuin vähän tuonne chat-kenttään, että sinne voi kirjoittaa kysymyksiä. Sieltä löytyy myös Miiran ja Antin mainitsemia linkkejä. Ja minulla olisi nyt molemmille esiintyjille kysymys täällä, tai muutamakin kysymys. Kenelle te suosittelisitte tämän kolme horisonttia työkalun käyttöönottoa? Niin kuin tuossa mainitsin, niin mun mielestä yksi on sellainen ryhmä, että jos on niin aloittavia, hyvin kasvava tai muuttuva organisaatio on yksi. Ja kyllä tällaiseen niin muutoksiin, jota on tapahtumassa, että se mikä mun mielestä se on kyllä niin kuin, kivaa, niin on, että tästä on vähän niin kuin tässä me ollaan esitetty kolme erilaista niin kuin variaatiota. Että tämä soveltuu hyvin niin kuin laajasti vähän niin kuin varioiden, että tämä perusmalli. Ja se, niin että monenlaiseen. Niin, että monelle, mutta että, niin kuin sanottu, tällaisen niin kuin muutos, niin siinä on ehkä oma kokemus, että se on tosi hyödyllinen. Joo. Niin kyllä se varmaan sen vaatii, että on se joku havainto siitä, että niin kuin jotain pitäisi kehittää, niin sitten tähän on jotenkin niin kuin motivaatio. Tuolla on Harrilla näköjään kysymys siitä, että miten osallistujat koki. Tähän kannattaa varata se 1,5 tuntia aikaa, kun tätä tekee. Että siinä niin kuin hetken menee, että se rupeaa jäsentymään, että mikä sitä on sitä niin kuin lyhyen tähtäimen ja sitten. Ja sitten jos noit ei ole miettinyt noita isoja suunnanmuutoksia, niin sekin vaatii aikaa ja sitten oikeasti kannattaa niin kun tuulettaa ajatuksiaan. Yksi linkki vielä muuten on se Sitran, se heikot signaalit-sivusto, se on tosi innostava, että vähän niin kuin, että tuulettaa niitä ajatuksiaan siitä, että ei ole vaan kiinni siinä, että me ollaan aina tehty näin. Ja mutta ne, jotka on tehnyt jo tuota kolmosta, niin sitten tuolle kakkoselle vaan varata eniten aikaa, jos tekee nyt tällä mallilla. Tai sitten mä en tiedä, miten sä, otaisinko mä menen taaksepäin vaikka siihen sun ykkösesimerkki, Antti, niin miten sä sanoisit? Tuohon, että miten osallistujat kokee, onko haastavaa? Se sanotaan, että kun kaksi. Toinen mun kuva on se, että tällaisen kautta, että tässä on usein niin kuin kysymys myös, että laajennetaan niin kuin työn kuvaa, että mitä jos tehtäisiin niin kuin tällaista, niin ihmiset on hirveän valmiita niin kuin keskustelemaan, tuo niin kuin sen niin kuin jotenkin näyttämölle sen, että mikä se tilanne on. Että siinä se niin kuin auttaa. Tietysti se aina se keskustelu siitä on niin kuin,
voi olla niin kuin haastava, mutta mun mielestä auttaa sitä. Ja toinen ehkä itse on toiminut tällaisessa niin kuin business HR:ssä, jossa yritettiin katsoa 2 vuotta eteenpäin. Niin kyllä tämä on niin kuin sellaista niin kuin osaamisten kehittämistä myös, että niin kuin, voisiko se olla vähän yksinkertaistettuna. Ja toinen on se, että tuo mun mielestä kivasti esiin, että kuinka paljon meillä on töitä ja missä meillä on resursseja. Mutta mun kuva, että ihmiset suhtautuu, niin kun tuodaan asiat esiin, niin positiivisesti. Joo. Ja sitten mä ehkä vielä haluan sanoa, että se, että sulla on tällainen visuaalinen jäsennys, jota tehdään yhdessä, niin se helpottaa sitä keskustelua tosi paljon. Harrilla käsillä. Ole hyvä vaan. Joo, mä ajattelin, että otetaan nyt oikein mikrofonin kautta helpompi kysyä, tai niin kuin jatkaa tavallaan tuota kysymystä, että siis itse asiassa tämähän on aika yksinkertainen ajatusmalli, jos katsotaan, nimestäkin tulee horisontti, kauemmas katsotaan, ja aina kun suunnistetaan jonnekin, eikö vaan me otetaan niin kuin kiintopisteitä lähemmäs. Mä itse mietin niin kuin tässä yrityskonsulttina sitä asiaa, niin tämä ajatushan on aika niin kuin hyvä. Nyt me ruvetaan katsoa näitä. Ja tämän takia niin kun mä lähdin kysymään tätä, että miten nämä ottivat tämän, koska tämä on aika vaikeakin ehkä sitten tämmöisen yksilön, riippuen tietenkin vähän missä kohdassa sä olet organisaatiota, mutta se voi olla aika vaikea myöskin mieltää tämä pitkä tähtäin ja nämä, kun ei, niin kun, ei pystytä edes oikeastaan näkemään riittävän kauas. Kyllä se noin McKinseyn kommentit ainakin oli mun mielestä sellaisia, että nimenomaan niin, että toi horisontti ykkönen, niin se tavallaan tapahtuu ilman johtamistakin. Mutta toi kolmonen ja kakkonen vaatii johtamista. Että kyllä se vaatii sen, että nimenomaan, että ihmiset mieltää, että heilläkin on niin kuin, heidänkin tehtävänsä on katsoa sinne niin kuin kauemmas. Ja toihan vaatii siis investointeja ja resurssointia sitten toi, se, että sitä kohti mennään, ja rohkeitakin valintoja. No, sillä tavalla mun mielestä tämä niinku konkretisoi, ja siinä mielessä on samaa mieltä kuin Harri, että tietysti tämä on niinku mieltää se, mutta samalla se on myöskin sitä, miten sanoisi, yhteisen keskustelun ja tällaisen jäsentämisen niin kuin harjoittelua ja sen kyvykkyyden kehittämistä. Et kyllä sillä tavalla niin kuin helpottaa sitä keskustelua. Et tietysti riippuen siinä, että minkälaisessa yritys, minkälaisessa ympäristössä käyt keskustelua, mikä on se lähtötilanne. Mä komppaan että nimenomaan, just kun ajatellaan sitä, että tässä saadaan niin kuin monesta suunnasta nyt tähän niin kuin näkemystä lisää. Eli tässä on toisaalta myöskin ihan sille niin kuin rivitallaajalle nyt käytetään tämmöistä nimitystä, niin kuin sitä, että joku suunta, että meillä on suunta, hänellekin tulee ehkä enemmän sitten sisältöä siihen tekemiseen, kun hänkin rupeaa miettimään, että hetkinen, mä en teekään nyt tätä, vaan laita tätä pulttia tuohon mutterin päähän, ja tämä on vaan se mun juttu, vaan hei, tässä on isompi kokonaisuus. Ja mielletään koko sen niin kuin toiminnan niin kuin luonnekin, tai se koko se tekeminen ehkä muuttuu. Et kyllähän tässä on niin kuin paljon positiivista monestakin suunnasta, että kun näitä työkaluja vaan käytetään ja ohjataan niiden käyttöön oikein. Oi, ja kyllä tässä on niin kuin jatkokeskustelu, että sitten voi kysyä, että no miksi tuollainen asia on tuolla horisontti kolmossa, miksi se on niin tärkeä, että tavallaan miten me mahdollista ja samalla niin kuin perustella sitä. Niin se avaa niin kuin myös sen keskustelun. Kyllä, juuri näin. No entäs sitten, mitä sanotte siihen, että kun te olette ollut Miira ja Antti konsultin roolissa nyt, ulkopuolisen roolissa auttamassa työyhteisöä alkuun tämän kanssa, niin onko tämän käyttö mahdollista itsenäisesti, ja jos joku työpaikka, yritys haluaisi sitä itse käyttää, niin millä lähtee liikkeelle? Sanoisin, että on, kun hän on niin kuin mieltänyt tuon. No ensinnäkin mieltänyt sen, että siitä on hyötyä, että jutellaan yhdessä. Ja sitten mieltänyt sen, että mitä eroa tuolla niin kuin ykkösellä ja kolmosella on. Että nähdään, että onko se meidän kehittäminen sellaista, jossa reaktiivista. Siis sellaista, että osataan niin kuin jäsentää, että onko
onko meillä sellaisia niin kuin johonkin jotain kohti meneviä kehitysideoita? No, kyllä mä näen, että ilman muuta ja se, että tietysti se, joka vetää, niin on tärkeä, että hyvä, että niin kuin sisäistää sen, että mikä tässä on ajatus ja mitä haetaan. Ja sitten aina voisi ottaa jollekin kaverille, että tällainen kysymys, niin mitäs mennä eteenpäin. Että kyllä mä rohkaisin siinä toimittaa. Ja. Joo. Chat-kentässä tuleekin Kristalta hyvä vinkki, että tähän voisi harjoitella ikään kuin siinä yksilön näkökulmasta miettiä niitä omaa osaamista kolmeen horisonttiin ensin ja sitten lähteä sen jälkeen, kun on työkalu tuttu, niin miettimään koko niin kuin, yrityksen kanssa sitä strategista suunnittelua sitten saman työkalun avulla. Hyvä vinkki. Joo, kiinnostava ajatus. Joo. Erittäin hyvä. Me ollaan jossain hankkeessa käytetty ja kysymys on se, että kyllähän monelle niin kuin työnteko tällä hetkellä on aikamoista aitajuoksua, että on hirveät kiirettä, niin miettii sitä, että missä me nyt sitten onkaan matkalla. Että siinä se auttaa. Että mitäs mä ajattelen, että tämä olisi niin kuin, tämä suunta kahteen vuoteen esimerkiksi, että korona on tuottanut. Ja se ylitse pursuavuus, josta puhuin. No tuottaa sitten tosi. Vielä... Joo. Miira alusti siellä sillä ennakoinnin taidolla ja siitä, että mietitään yhdessä, mitä se tulevaisuus voi tuo tullessaan, niin miten te yhdistäisitte sen niin kuin ennakointikeskustelun, tulevaisuuskeskustelun ja tämän työkalun käytön? Niin. No mä ehkä just ajattelen niin, että niin kuin tonne kolmanteen horisonttiin näkeminen, niin... Niin ajattelisin, että jotain sellaista, millä tuuletetaan niitä ajatuksia, ettei, niin kun, että se on riski, että lähdetään tästä nykyhetkestä ja että me on tehty näin ja tämä meidän niin kun business on nyt just tämän väristen villasukkien kutominen ja niin kun, että mitään muuta se ei voi olla. Ja sitten taas, että, niin kun, että tiedän, että Helsingissä on yksi menestyksikäs yritys, joka toimii juuri niin, mutta jos tuntuu siltä, että sit jotain muuta pitäisi katsoa, niin sitten että saa ne ajatukset tuuletettua niin kuin isommaksi, niin sitten lähtisin niin kuin katsomaan ympärilleni ja just hakemaan näitä syötteitä siitä, että mitä kaikkea. Ja millä kaikilla tavoilla näitä niin kuin kehityskulkuja on jäsennetty, ehkä sitä, että sille saa sanotusta. Niin sitten toi kolmosen tekeminen on ehkä helpompaa. Joo. Kyllä mä olen samaa mieltä ja tuonne voisi varmaan niin kuin piirtää, jos haluaisi monimutkaisemmaksi tämä jotenkin tämä toimintaympäristö. Ja mun mielestä nämä Miira esittämät megatrendit ja nämä Laurea, niin voisi olla niin kuin tosi kivaa, että niin kuin ymmärtää, niin kuin saada yhteistä kuvaa, että miten me nähdään, että tämä maailma on muuttumassa. Joo. Näytitkö Miira vielä sen tyhjän kolme horisonttia, jossa on vain ne kysymykset ikään kuin, niin katsotaan vielä ne. Tämä, eli tämä olisi se ikään kuin pohja, joka nyt lähetetään kaikille osallistujille, jotka on siellä omalla nimellään. Niin mitä te näistä kysymyksistä tuumaatte, Antti ja Miira? Onko nämä sellaisia, että nämä soveltuu kaikkiin tilanteisiin vai kannattaako niitä vähän miettiä uudelleen, kun ottaa käyttöön tätä työkalua? Mun mielestä noi on hyviä peruskysymyksiä ja voi vähän niin kuin soveltaa ja ehkä se ajatus, että ei ole liian paljon kysymyksiä, että sillä tavalla voi sen oman tilanteen mukaan räätälöidä, mutta voisiko sanoa, että tässä on yritetty sitä peruskysymyksiä kuvaa näitä niin kuin eri horisontteja. Ja sitten oli noi Antin, mitkä oli sitten siihen yksilöön meneviä, niin ne on ehkä sitten selkeästi eniten erilaiset kysymykset. Mm. Joo. Hyvä. Kiitos Antti ja Miira. Nyt ei ole tullut lisää kysymyksiä tuonne, niin kerrataan ihan lyhyesti tulevat webinaarit. Ja niitähän oli siis tuossa 14.10. palvelumuotoilun asiaa, 11. marraskuuta asiakkaan käyttäytyminen ja asiakastarven muutoksessa ja 9.12. yhteisöllisyys ja yhteistyö. Ja jokaisessa webinaarissa esitellään joku konkreettinen työkalu, kuten tänään tämä kolme horisonttia. Ilmoittaudut tuolla kasvetaanyhdessä.fi-sivustolla. Kiitos osallistujille ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Kiitos paljon. Moikka.